Kiitos, Arja. Ja tosiaan me ollaan kaikki, Päivi ja Marke ja minä, samasta yksiköstä, lapset, nuoret, perheet, jonka yksikön synty aikanaan oli ehkä tällaisen niin kuin monitoimijaisen monialaisen ajattelun hedelmä. Siinä yksikössä on todella kovin monelta eri suunnalta tulevia, monta eri ammattiryhmää, koulutustaustaa edustettuna niin kuin sosiaalitoimesta ja yhteiskuntatieteistä ja terveystieteistä, lääketieteistä, kasvatustieteistä ja sitten vielä siitäkin laajemmin. Meidän yksikön toiminnassa itse asiassa korostuu se, että aika usein keskustelemme erilaisissa kokoonpanoissa siitä, miten ymmärrämme toisiamme. Mä olen todella iloinen, että olen saanut olla mukana tällaisessa toiminnassa. Se on merkinnyt paljon, koska omassa käytännön työssä lastenpsykiatrina niin opin sen välttämättömyyden, mitä on kuunnella toisia ja toisten näkökulmia. Ja tavallaan koittaa sieltä löytää kun ymmärryksen siemeniä sille, mikä oikeasti auttaisi lasten ja perhettä eteenpäin, mikä oikeasti auttaisi niitä ammattilaisia, jotka elävät tämän lapsen ja tämän perheen todellisuudessa. On ne sitten varhaiskasvatuksen tai koulun tai sijaishuollon tai terveydenhuollon ammattilaisia, niin sen hahmottamisesta tässä on kysymys. Siinä mielessä LAPE-ohjelma on tietenkin niin kuin syvästi ja kuin sydämen asia mulle se niin kuin sanottaa ääneen niitä ydinperiaatteita, joiden vuoksi aikanaan lähdin sinänsä hirveän palkitsevasta ja kivasta käytännön työstä tällaisiin isoihin kehittämisprosesseihin. Yksi lapsi, yhteinen suunnitelma on valtavan syvällinen motto, koska se niin kuin korostaa sitä, että meidän ei tarvitse kaikesta asiasta niin kuin päätyä samaan. Me emme tee samaa työtä. Opettaja tekee niin kuin todella erilaista työtä kuin samassa koulussa työskentelevä koulukuraattori, puhumattakaan terveydenhoitajasta tai sosiaaliohjaajasta jossain muualla. Ja silti voi olla yhteinen suunnitelma siitä, miten autetaan lasta eteenpäin. Ja tämä on niin kuin, tämä meidän kolmen esitys, jossa mun niin kuin johdanto menee yleisellä tasolla. Marke jatkaa niin universaalien palveluiden tasolta ja Päivi sitten erityispalveluiden tasolta. Mä lopuksi vielä koitan jonkun semmoisen yhteisen raamin tuoda yhteen, niin tästä niin varmasti huomaattekin, tämä on vasta alkua, tämä on vasta johdantoa. Ja se, mihin me niin tarvitsemme kaikkia LAPEn kautta niin tälle alalle suuntautuvia ihmisiä on niin kuin tämän ajattelun viemiseksi eteenpäin. Miten voimme ymmärtää sitä niin kuin yhteisöä, jossa lapsi niin kuin kasvaa, joka yhteisö koostuu monesta pienestä yhteisöstä, perheyhteisöstä ja niin kuin kouluyhteisöstä ja naapurustosta ja hoitavien tahojen yhteisöstä. Miten me voimme ymmärtää näitä systeemisesti eli yhteisöllisesti? Okei. Miksi siis tarvitaan monitoimijasta, monialaista arviointia, kun tätä asiaa on käsitelty monessa työryhmässä, niin aina nousee esiin se, että suuri osa meidän toiminnasta on loppujen lopuksi aika selkeä, että opettaja tekee pedagogisen arvion tai lastenpsykiatri tekee monessa tilanteessa niin kuin vain sen työryhmän edustajien kanssa oman hyvin perustelun arvion. Ja sen on selvää, että kaikki arvio ei suinkaan niin kuin ole sellaista, jonka kuuluisikaan kattaa hyvin laajaa joukkoa tekijöitä. Ja kun te kuulette näitä esimerkkejä, joita me kuvaamme tässä, niin monesti siinä korostuukin juuri yhden ammattiryhmän tai kahden hyvin toisiaan lähellä olevan ammattilaisen niin kuin yhteinen työ. Ja se jo on yhdellä tavalla monialaista, yhdellä tavalla monitoimijasta. Jos voidaan sanoa, että ihan vain se, että vanhempi ja lapsi on mukana, se jo tekee siitä monitoimijaisen. Mutta nyt me niin koitetaan tässä myöskin ulottaa ajattelu sinne, että entä niissä ongelmissa, joissa tarvitaan todella paljon. Mutta arvio on sinänsä, vaikka sana on vähän ongelmallinen, mihin mä menen hetken päästä, niin se on kuitenkin kaiken meidän ammatillisen toiminnan ydin. Kaikki me teemme arvioita, ja niin se kuuluu ollakin, koska meidän täytyy päättää toiminta. Jos ajatellaan, että ihmisen aivot, joka on niin ihmisen joku tämmöinen biologinen kruunu, niin sen tehtävä on nimenomaan johtaa toimintaa. Tehdä arvioita siitä, miten kannattaa toimia ja sitten ohjata toimintaa. Ja samalla näitä me käytämme, meidän ajattelukykyä, meidän ymmärryskykyä,
meidän niin kuin kykyä ottaa vastaan informaatiota ja käsitellä sitä. Miksi mä tekisin yhdellä tavalla tai toisella tavalla, tai pitääkö tehdä yhtään mitään? Ja useimmiten nämä tosiaan menee sujuvasti ja niin kuin monesti aika vähällä avulla ja tuella. Mutta sitten on niin kuin monimutkaisempia ongelmia, joissa tarvitaan useampaa työntekijää, jossa se, että me yritetään tehdä liikaa omassa varassa, voi johtaa, että se, mitä me yritämme tehdä, ei pääse toteutumaan. Tämä on minusta hyvin totta, ja mä muistan kliinikkona usein niin kuin törmäneeni siihen, että erittäin isolla investoinnilla satsataan johonkin jonkun lapsen yksilöterapiaan, ja se ei oikeastaan auta yhtään mitään siellä koulumaailmassa. Ja se voi perustua siihen, että se arvio on ollut liian suppea, että se on tehty sen jonkun lasten psykiatrisen työryhmän ymmärryksen mukaan, mutta ei ole kannattanut huomioon niitä muita yhteisöjä, joita siinä kuuluisi ottaa. Ja lähtökohtaisesti voidaan sanoa, että monimutkaisissa ongelmissa niin kuin ainoa hedelmällinen lähestymistapa on se, että niin kuin sallii usean eri näkökulman tulla kuulluksi ja tulla niin kuin ajattelun piiriin. Ei ole yhtään selvä, että meidän palvelujärjestelmässä, joka siiloutuneisuuteen aina viitataan, niin on helppoa ymmärtää, että kannattaa hakea toisen apua. Monessa lainsäädännössä muistutetaan, että kuuluu hakea, jos on tarve hakea. Yhtä lailla kasvatus, niin kuin perusopetuslaissa kuin lastensuojelulaissa, niin kehotetaan hakemaan tietoa, hakemaan apua siihen omaan arvioon tarpeen mukaan. Mutta mikä on se tarve? Niin tämä on semmoinen, mitä kannattaa ajatella. On sitten niin sanottuja pirullisia ongelmia, jossa on aivan välttämätöntä koota yhteen monia näkökulmia. Mä pitkään työskentelin nimenomaan lapsiin kohdistuvan väkivallan havainnoinnin, ymmärtämisen, tutkinnan ja auttamisen mallissa. Ja siellä nämä vuodet tahkottiin sitä, että miten voidaan saada yhteen kolme niinkin erilaista toimintakulttuuria kuin poliisi ja syyttäjän toimintakulttuuri, terveydenhuollon toimintakulttuuri, sosiaalityön ja lastensuojelun toimintakulttuuri siihen, että lapsen niin kuin tilannetta ymmärrettäisiin silloin, kun on väkivaltaepäily, kun me tiedämme, että väkivalta on niitä suurimpia terveys- ja hyvinvointiriskejä, joita on. Ja suosittelenkin, että kaikki LAPE-toiminnassa olevat tutustuu lastamalliin siinä, että miten voidaan löytää viranomaisten välinen yhteistyökuvia, kun kootaan oleellisia tietoja yhteen ja tehdään nimenomaan yhteinen suunnitelma, ei niin, että kaikki tekevät samaa, vaan kukin tekee omaa asiansa, mutta se kootaan sellaisiksi suunnitelmaksi, joka palvelee lasta. Monitoimijainen, tai sanotaan, kun pysytään arvioinnissa, niin se on tosiaan vähän erityyppistä, riippuen siitä, millä tasolla sitä työtä tehdään. Lähtökohtaisesti ja helposti voi ymmärtää, että perustasolla, jossa kohdataan koko ajan kaikkia lapsia, perheitä, tyypillisiä esimerkkejä, neuvola, koulut, varhaiskasvatus, kouluterveydenhuolto, niin näissä kysymys on se, että tarvitaanko ylipäänsä mitään tukea tai apua tai hoitoa. Ja lähtökohtaisesti kaikki perheet ovat niin kuin jossakin elämänsä tilanteessa tuen tarpeessa. Perusopetuslaissa korostetaan, kaikki lapset ovat yleisen tuen niin kuin piirissä ja siihen oikeutettuja. Tarvitaanko jotain erityisempää? Tämä on se jatkuva arvioinnin kysymys universaalissa palveluissa. Myöskin kohdennetuissa palveluissa, esimerkiksi perheen sosiaalityössä, tämän uuden sosiaalihuoltolain mukaan, niin kysymys on se, tarvitaanko vai eikö tarvita palveluita. Mutta sitten sosiaalityö on hyvä esimerkki siitä, että mennään kohti erityisempiä palveluita, jossa ajatus onkin, että enemmänkin mitä tarvitaan. Että on jo selvä lähtökohta, että tämä perhe, tämä lapsi, tämä nuori on apun tarpeessa, mitä tässä tarvitaan. Ja tässä on tämä näkökulmaero on tärkeä siihen, että ymmärrämme, minkälaista tietoa kuuluu kerätä. Näitä esimerkkejä toki on kaikki tuntee yhtä lailla sivistystoimen, sosiaalitoimen kuin terveystoimen piirissä. Ja kaikilla näillä tasoilla, kun mennään niin kuin kansainväliseen tutkimukseen siitä, että minkälaiset toiminnot näyttävät toimivan, mitkä auttavat ammattilaisia toimimaan ja mitkä perheen näkökulmasta ovat sellaisia, jotka he kokevat avuliaksi, niin korostuu se, että ammattilaisten täytyy luottaa toisiinsa. Ja luottaminen lähtee siitä, että tietää toisen toiminnasta tarpeeksi, ymmärtää sitä ja osaa toimia yhdessä. Osaa pyytää yhteistoimintaan ja osaa toimia siinä yhteisen niin kuin toiminnan kentässä. Ja sillä tavalla niin kuin tieto, sovitut toimintatavat on tärkeitä, ja toisen tiedon kunnioittaminen sen kautta, että ymmärtää, että se tieto muodostuu ja jäsentyy tärkeäksi omalla tavallaan. No niin.
Kiitos. Joku osasi tehdä tämän. Tämä luottamus oikeastaan pitää sisällään sen, mitä me ollaan harjoiteltu meidän yksikössä, joka on käsitellä niitä jännitteitä, joita syntyy vähän yllättävissä tilanteissa. Kun huomaa, että joku mitä sanoo aika itsestäänselvän oloisesti, niin merkitseekin toiselle eri asiaa, eikä tunnukaan enää itsestäänselvältä. Siitä syntyy jännitteitä ja näiden käsittely vie sitten hedelmällisesti eteenpäin. Se on sama asia näissä monialaisissa yhteisen arvioinnin kentissä. Mutta mä lupasin vähän miettiä sitä arviointia sanana, koska mä en tiedä, kuinka moni meistä tykkää olla arvioinnin kohteena. Miettii sitä, kun esimies arvioi meidän työtä, tai jos puoliso sanoo, että nyt mä haluaisin antaa susta arvion, niin mitä sen merkitsisi. Ja mä menin katsomaan Nyky-Suomen sanakirjaa, ja se on yllättävästi aika vähän karkea ja mekaaninen juttu. Se on tehdä summittainen laskelma jonkun arvosta. Se on hyvin rahallinen juttu. Ja sitten kun mennään, siellä onneksi näkyy toinenkin selitys, joka on arvostaa. Ja mä ajattelin, että tätä me voitaisiin ottaa sitten vähän enemmän omassa ajattelussa huomioon. Meillä olisi helpompi, jos meillä olisi sama kuin englannissa, että on kaksi eri sanaa, on assessment ja on evaluation. Ja evaluaatiota voi suomeksi käyttää, mutta assessmenttia nyt ei oikein hirveän hyvin. Assessment on hyvin lähellä sitä, mitä meidän arvio on. Et siinä se lähtee rahallisesta arvosta, ja etymologia koskee nimenomaan sitä resurssiarvoa. Mutta evaluaatio onkin sitä, että siinä kartoitetaan vahvuutta, siinä luodetaan ja kartoitetaan erityistä arvoa. Ja mä ajattelin, että miten me saataisiin tämä käsitteistä meidän arvioinnin pohjaksi. Arviointiin kuuluu myös yhteinen tiedonmuodostus, ja siinäkin voi näkyä se arvostamisen kysymys, kenen tietoa arvostetaan. Ja mä mietin sitä, että kuinka usein me voitaisiin korvata sana arvio jollakin muulla, esimerkiksi tilannekartoituksella. Voitaisiin puhua monitoimisesta tilannekartoituksesta ja ottaa siihen se arvostus mukaan, että jos me tehtäisikin yhdessä ikään kuin arvostavaa monitoimisesta tilannekartoitusta. Ennen kaikkea siitä näkökulmasta, miten voidaan auttaa eteenpäin, koska arviointi ilman, että me pystytään sitä hyödyntämään perheen hyväksi, on epäeettistä. Eettisen arvioinnin peruslähtökohtia ja LAPEN ydinlähtökohdat monitoimisen arvioinnin, niin kuin siellä projektisuunnitelmassa, on asiakaslähtöisyys. Eli me todella joudumme harjoittelemaan sitä, että me kuuntelemme asiakkaita. Osallisuus, kokonaisvaltainen tieto. Ja tämä oikeastaan korostuu just siihen, että me tarvitaan kaikki se tarvittava tieto, että me voidaan tehdä oikeita päätöksiä. Koska helposti, jos me teemme päätöksiä oman ajattelun varassa, niin sieltä jää jotakin ehkä kriittisiä näkökulmia huomiotta, ja silloin se työ saattaa ei ainoastaan olla tehotonta, vaan myöskin tehdä haittaa, koska kaikki työ, joka voi vaikuttaa hyvään, kaikki vaikuttava työ voi myös pitää sisällään haittaa. Yksi tärkeä periaate LAPEssa on lapsen ja perheen tuen tarpeiden varhainen tunnistaminen ja sitä kautta oikein mitoitetun avun ja tuen tarjoaminen. Tämä on aika ydinlähtökohta monitoimiseen arviointiin. Eri tahojen yhteistyön ja vastuunjaon selvittäminen, mennään kansainvälisiin tutkimuksiin, mikä monitoimijaisuudessa auttaa. Tämä korostuu siellä. On tärkeää tuntea ja arvostaa toisen työtä. Ja sitä kautta päästä siihen yksi lapsi, yhteinen suunnitelma. Ja perheen kannalta aivan keskeistä vähentää peräkkäisten arviointien määrää. Eli et ei ole niin, että aina aloitetaan alusta. Ja perhe joutuu kertomaan, lapsi joutuu kertomaan, vanhemmat siitä, mitä on jo tullut kertoneeksi. Ja tämä on sellainen ikään kuin musta, ydinajatus, kun miettii, että miten me voimme alkaa näyttäytyä perheelle enemmän sellaisena ikään kuin kylänä, joka tukee heitä heidän kasvutehtävässään sen sijaan, että me ollaan joitakin, jotka arvioi ja asettaa heille erilaisia vaatimuksia ja mahdollisesti tuen muotoja. Meillä on ollut erilaisia viitekehyksiä eri palveluista, voi olla eri viitekehyksiä, jotka ovat pyrkineet ja tavoittaneetkin paljon monialaisuutta. Minusta laajien terveystarkastusten viitekehys on yksi tällainen, joka näkyy siellä neuvola-asetuksessa, josta Marke tulee puhumaan enemmän. Sitten on englannin Common Assessment Framework, joka Ruotsin sosiaalitoimi käyttää Barnesbehovicentrum muodossa, joka on myöskin suureksi osaksi monen hyvän monialaisuuteen pyrkivän sosiaalitoimen arvion sisällä. Ja Päivi viittaa ehkä vähän siihen. Mutta sitten LAPEssa erityis- ja vaativien palvelujen mallinnustyöryhmä synnytti raportin, jonka voitte hakea. Ja siinä on koitettu integroida monialaisten psykiatrian ja lastensuojelumalleja.
Nyt on sitten ehkä noussut vielä uusi niin kuin hyvällä tavalla kokonaisuutta kokoava ehdotukseksi sille, että miten me voitaisiin ruveta työstämään Lapissa yhteiseksi. Ja se tulee Australiasta semmoinen kuin Common Approach to Assessment, Referral and Support. Eli tuollainen arviointiin, jälleen lähettämiseen, jos se on tarpeen, mutta että tukea, jos se on tarpeen. Siinä on hirveän huono kuva, sen takia tämä sumea yleiskuva on vaan teille vilahdukseksi. Mä näytän, että mitä nämä eri kakun niin kuin lohkot pitää sisällään. Se viitekehys on integratiivinen, ekologinen viitekehys, ja tämä ekologinen systeeminen viitekehys on mun käsittääkseni välttämätön. Siellä katsotaan eri ulottuvuuksia, kuutta eri ulottuvuutta niin kuin, kolmella tasolla, lapsen tasolla, perheen tasolla ja yhteisön tasolla. Ja musta tämä on, niin kuin, vaikka tämä asiat menee päällekkäin ja limittää, niin kuin huomaatte niitä sisältöjä, kun mä vähän kuvaan, niin nämä on kuitenkin hirveän hyvä pitää aina mielessä. Ne ulottuvuudet on fyysinen terveys, mielenterveys, suhteet ihmisiin, yhteisöön, perustarpeet, oppiminen ja turvallisuus. Ja fyysisessä terveydessä katsotaan siis lapsesta tervettä ja aktiivista elämää. Minkälaisia niin kuin terveystottumuksia hänellä on, miten hän pystyy elämään omaa elämänsä perheen kannalta, mitkä on perheen terveyteen liittyvät asiat, ruokavalion ja levon ja liikunnan. Miten saa vastaanoton terveydenhuoltoon? Meillä tietysti se toimii yleensä hirveän hyvin, mutta monessa muussa maassa ei. Ja yhteisön kannalta terveyteen liittyy terveydenhoitopalvelut. Ne ovat saatavissa, jos jonkun perhe tarvitsee. Mielenterveyden kohdalla lapsen psyykkinen hyvinvointi ja nimenomaan hyvinvointi ja onnellisuus, mikä on hirveän tärkeä, koska se on mielenterveyttä. Ei vaan se, että ei ole oireita, vaan se, että on onnellisuutta. Perheenjäsenten mielenterveys, vanhempi lapsisuhde, perheen antama ja saama tuki. Ja sitten perheelle kysymys, että mikä saa lapsen onnelliseksi. Eli että perheen keskeinen tehtävä on pitää lasta mielessä. Yhteisölle, ystäviä, lähiyhteisön tuomat tuki ja suhteet luotettaviin aikuisiin. Perustarpeissa, niin voidaan ja nekin ottaa erilleen kuitenkin puhtaista terveystottumuksista, että lapsi kokee kuin perustarpeensa tyydytetyksi, onko perheelle riittävä asuin niin kuin ympäristö, riittävän tilava koti, työtä tai ainakin sen mahdollisuutta, riittävästi fyysisiä elintarpeita. Yhteisössä katsotaan asumisolojen vakautta ja yhteisöllistä tilaa, onko siellä mahdollisuus käyttää paikallisia niin kuin vapaa-ajan palveluita ja muita. Oppimisessa aivan keskeinen tehtävä koko lapsuuden läpi, onko lapsella kykyä nauttia oppimisesta, kehittyä ikäiselleen sopivalla tavalla, onko perheellä aikaa viettää toisten lasten kanssa, niin kuin perhetasolla, onko lapsella aikaa viettää aikaa toisten lasten kanssa, joka on oleellinen osa yhteistä oppimista ja yhteisöllistä oppimista. Käyköhän koulua ja vanhemmille kysymys, että missä lapsi on hyvä. Yhteisön tasolla liikunta- ja ulkoilumahdollisuudet, aktiviteetit, kerhot ja ryhmät. Turvallisuus. Turvallisuuden tunne, kokemus kodin turvallisuudesta. Perheen tasolla, onko koti oikeasti turvainen, onko siellä väkivaltaa. Perheen sisällä joutuuko ympäristössä näkemään väkivaltaa. Onko vuorovaikutusta, joka lisää turvallisuutta, mitkä asiat pelottaa lasta ja miten sitä hoidetaan. Yhteisö, onko kouluturvainen, onko siellä väkivaltaa, onko siellä huumeongelmaa ja sama asia lähiympäristöstä. Suhteet ihmisiä yhteisöön. Yhteenkuuluvuuden tunne, oma kulttuurinen identiteetti. Saanko mä olla sellainen, kun mä olen sen yhteisön jäsenenä, kun mä olen? Onko perheellä aikaa viettää aikaa yhdessä ja miten perhe antaa läheisyyttä ja tukea? Nämä eri tasot ja eri viipaleet on sellaisia, jotka tietenkin korostuvat eri tavalla eri arvioissa, mutta niin kuin se ajatus on, että voitaisiko me Lapin piirissä lähteä käyttämään tätä ja luoda tästä sellainen suomalainen tapa, missä ei unohdu jotkut oleelliset alueet siinä, kun lasta ja lapsen auttamista, perhettä ja perheen auttamista arvioidaan. Nyt mä joudun vähän lopettamaan tästä näin. Mä olin ajatellut puhua niin kuin varhaiskasvatuksen suunnasta, koska se ei tule Marken eikä Päivin jutussa. Mä sanon sen hyvin lyhyesti, koska minusta hyvänä esimerkkinä lapsen varhaiskasvatussuunnitelma pitää sisällään mahdollisuuden monitoimijaiseen arvioon, koska siellä mietitään, miten lapsen kehitystä ja oppimista tuetaan lapsen tarpeen edellyttämällä tavalla. Ja siellä korostuu se, että riittävän aikaisella tuella voidaan vähentää ongelmien muodostumista ja vähenemistä. Se on hirveän kokonaisvaltainen näkökulma. Eli kysymys kulttuurisesti, että miten me voimme varmistaa, että me niin kuin sote-palveluissa luomme sen monitoimijaisen yhteistyötilan varhaiskasvatuksen kanssa, jos me tarjoamme
tarvittavaa ja pyynnöstä niin yhteistyötä, jotta voidaan lisätä sitä, että tarpeen mukaan voidaan auttaa. Sielläkin tosiaan niin kuin kuvataan osaamiset, vahvuudet, kiinnostuksen kohteet, joka muistuttaa tästä äskeisestä CARS-systeemistä. Siellä kohtaan huoltajan ja henkilöstön havaintoja ja tarpeen mukaan käytetään sosiaali- ja terveydenhuollon asiantuntemusta siinä, ei ainoastaan arviossa, vaan myöskin tuen antamisessa. Eli tämä olisi sellainen yhteistyöalue, jonka kehittämistä mä tosiaan odottaisin ja toivoisin, että silloin niin kuin tulisi apu sinne arkisiin ympäristöihin. Ihan sama asia on koulussa pedagogisen arvion ja suunnitelman kanssa. Sielläkin korostuu se, että pystyykö lapsi käymään koulua, niin kuin Jussi Pihkala sanoi, että koulunkäyntikyky, se on hyvin kokonaisvaltainen kyky, joka tarvitsee sitä, että sinne tulee monitoimijainen arviointi mukaan. Mutta nyt mä pyydän Marke sinut tänne jatkamaan peruspalveluiden tasolta, ja mä palaan vielä ihan lopuksi kokoamaan vähän tätä yhteen. Hyvää iltapäivää kaikille. Mä olen siis Marke Hietanen-Peltola ja yksi Jukan työkavereista. Ja mulle on annettu nyt mahdollisuus kertoa teille monialaisesta arvioinnista peruspalveluissa, että minkälaisia periaatteita peruspalveluissa on tähän monialaiseen arviointiin ja minkälaista monialaista arviointia siellä tällä hetkellä käytännössä tehdään. Peruspalveluissa, niin kuin varmaan muissakin palveluissa, tällaisessa monialaisessa tilannearvion teossa korostuu tämä lapsen ja perheen osallisuus. Eli he on itse vahvasti mukana siinä pohtimassa, että mikä heidän tilanteensa on ja onko jotakin huolenaiheita. Ja myös sitä, että mikä sujuu hyvin ja mikä on heidän tämmöistä vahvuusaluettaan. Ja kaikki tämmöinen peruspalveluissa tehtävä tilanneselvittely, kuten peruspalvelut yleensäkin, perustuu täydellisesti tämmöiseen vapaaehtoisuuteen. Että kenenkään ei ole pakko käyttää niitä palveluja, vaan se tuo tietenkin semmoista työntekijöille semmoista tavoitetta, että saadaan ne palvelut houkutteleviksi ja ihmiset kokee, että niistä on hyötyä. Tätä monialaista yhteistyötä ohjaa ammatillisuus ja toisten toimijoiden ja työn ymmärtäminen ja ammattitaidon arvostaminen. Ja mä tällä ammatillisuudella ehkä nyt tarkoitan sitä, että jokainen ammattilainen ymmärtää sen oman perustehtävänsä ja myös sen osaamisensa alueen todella sitten arvostaa sitä toisten ammattilaisten osaamista. Se ei aina ole ihan selkeää monialaisessa työssä, että mikä on kenenkin tehtävää. Sitten peruspalveluissahan tämä monialainen arviointi tai tämä tilannearvio oli mun mielestä tosi hyvä tuo Jukan ehdotus, se on paljon miellyttävämpi sana ja sitähän se oikeasti enemmän onkin, niin on paljon sellaisia etuja, miksi se on helppoa siellä peruspalveluissa, etenkin näissä universaaleissa palveluissa, esimerkiksi neuvolassa ja opiskeluhuollossa, kouluterveydenhuollossa, niin nämä palveluthan on sellaisia aika arkisia, leimaamattomia. Se on ihan ok käydä kouluterkalla ja vanhemmatkin siellä käy ja sitten mitenkään niin kuin tule mitään kynnystä. Ja se luo tietenkin hyvän pohjan sille monialaiselle työlle. Ja perustason tällä monialaiselle työlle on hyvin pitkä historia. Sitten on paljon tämmöistä velvoittavaa lainsäädäntöä, jonka mukaan toimitaan jo monialaisesti. Ja sitten on myös paljon jo kehitetty toimivia käytäntöjä. Jonkin verran on tämmöisiä alueellisia eroja näissä työtavoissa. Että se on ehkä semmoinen, missä täytyy vielä tehdä työtä. Ja tässä on vielä nyt muutamia näistä lainsäädännöstä, missä velvoitetaan tämmöiseen monialaiseen työskentelyyn peruspalveluissa, mutta varmaan siinä ei nyt ole läheskään kaikki. Nyt mä heti jo huomaan, että opetuspuolen lainsäädäntö on sieltä kokonaan unohtunut. No mitä sitten siinä tilannearviossa selvitellään? Niin meillä on tosi vahva tutkimusnäyttö niin kuin monista asioista, mitkä vaikuttaa lapsen ja perheen hyvinvointiin, ja totta kai niitä asioita ensisijaisesti sitten selvitellään. Myös erilaisista työmenetelmistä tai siitä, että mikä tuki auttaa, niin niistäkin on jonkin verran näyttöä, ja siihen perustuu tietysti kaikki työskentely. Eli pyritään tämmöiseen vaikuttavuuteen. Mutta yleensähän
peruspalveluissa, ja etenkin mä nyt ehkä tarkoitan näitä universaaleja lasten ja nuorten ehkäisiviä terveyspalveluja, eli neuvolaa ja koulu- ja opiskeluterveydenhuoltoa, niin taustalla on tietenkin tämmöinen ajattelu, että ihminen on tämmöinen biopsykososiaalinen kokonaisuus ja kaikki vaikuttaa kaikkeen. Eli terveydessä ja hyvinvoinnissa on sekä biologinen, psykologinen ja sosiaalinen taso, ja ne on niin kuin tämmöiset kehämäisesti suhteessa toisiinsa, että ei mitenkään niin kuin hierarkisesti. Ja sen vuoksi tämmöinen terveyden ja hyvinvoinnin arvio esimerkiksi, tai sen tilanteen selvittely vaatii niin kuin hyvin laajaa tämmöistä laajaa paneutumista ja erilaisia aihepiirien selvittelyä. Todella perustasolla monialaista arviointia toteutetaan ihan jokaiselle lapselle ja perheelle, näiden lastenneuvolan ja kouluterveydenhuollon laajojen terveystarkastusten kautta. Eli ei ole kyse mistään semmoisesta toiminnasta, joka kohdennettaisiin vain jollekin, joka on sen tarpeessa, vaan ihan jokainen on tämmöisen selvittelyn tai tämmöisen tilannearvion niin kuin, käy useita tämmöisiä tilannearvioita tavallaan lapsen kehityksen aikana. Mutta toki sitten kaikissa palveluissa tehdään myös semmoisia tarpeenmukaisia monialaisia arviointeja. Ihan kaikessa äitiysneuvolassa, lastenneuvolassa ja kouluterveydenhuollossa näiden laajojen tarkastusten lisäksikin, opiskeluterveydenhuollossa, sitten opiskeluhuollossa, koulussa on paljon monialaista toimintaa ja pedagogisen tuen järjestämiseen liittyy monialaista arviointia. Kasvatus- ja perheneuvolassa, varhaiskasvatuksessa, sosiaalityössä, yleensä sairaanhoidossa, kuntoutuspalvelussa, nuorisotyössä ja varmaan jotakin on vielä unohtunutkin, mutta että ne on yleensä se jonkinlaisesta tarpeesta kumpuavia tilannearvioita. Ja mä kuvaan nyt kolme eri esimerkkiä perustason monialaisesta arvioinnista. Ja ensimmäisenä esimerkkinä ja ehkä perusteellisimmin kerron teille näistä lastenneuvolan ja kouluterveydenhuollon laajoista terveystarkastuksista. Eli laaja terveystarkastus tehdään äitiysneuvolassa kaikille äidille raskausviikolla 13-18, siis yhden kerran tehdään tuolla välillä. Lastenneuvolassa silloin, kun lapsi on 4 kuukauden ikäinen, 1,5 vuoden ikäinen ja 4 vuoden ikäinen. Ja kouluterveydenhuollossa luokilla 1, 5 ja 8. Ja tämä laaja terveystarkastus toteutetaan yhdessä sen lapsen ja perheen kanssa sillä lailla, että sekä terveydenhoitaja että lääkäri osallistuu tähän selvittelyyn. Voi olla, että on yksi tämmöinen tapaaminen, missä nämä kaikki on yhtä aikaa mukana ja tehdään se selvittely, tai joskus voi olla, että on erikseen terveydenhoitajan tapaaminen ja lääkärin tapaaminen. Ja nämä laajat terveystarkastukset lastenneuvolassa ja kouluterveydenhuollossa sisältää varhaiskasvatuksen henkilöstön tai opettajan antaman arvioin siitä lapsen tilanteesta siellä varhaiskasvatuksessa tai koulussa. Sitä kautta tulee niin kuin tämmöinen monialaisuus myös niin kuin terveydenhuollon ulkopuolelta mukaan. Ja tavoitteena näissä on tietenkin terveyden hyvinvoinnin edistäminen ensisijaisesti. Ja tämä niin kuin meidän terveydenhuollon kielessä tarkoittaa siis myös voimavarojen vahvistamista ja vahvuuksien tunnistamista, että emme ole mitenkään niin kuin ongelmien etsimisen äärellä, vaan yritämme tukea sitä toimivaa. Mutta toki sivujuonteena koko aika kulkee se, että kun tehdään sitä tilannearviota, niin sieltä nousee toki niitä tuen tarpeita ja varhaisesti pystytään havaitsemaan asioita ja sitten tarjoamaan tukea ja vaikuttamaan, että tilanne edistyy suotuisasti. Mutta missään nimessä nämä laajat terveystarkastukset, niin kuin ei mitkään muutkaan neuvola- ja kouluterveydenhuollon tarkastukset, ole niin kuin sitä varten alun perin rakennettu, että seulottaisi ongelmia, vaan tuetaan terveyttä ja hyvinvointia. Ja nämä laajat terveystarkastukset tavoittaa joka vuosi 420 000 lasta ja heidän perheensä. Eli ihan valtava määrä lapsia on vuosittain niin kuin tavallaan tämmöisessä tilannearviossa. Lapsia ja perheitä, kun perheen tilannetta myös pohditaan. Laajan terveystarkastuksen aihepiirit on kuvattuna tässä. Eli toki aina terveystarkastuksissa pohditaan lapsen hyvinvointia ja terveyttä, mutta sitten tällä kuvalla erityisesti halutaan tuoda esiin se, että laajassa terveystarkastuksessa on myös paljon laajempi näkökulma. Et edelleen
törmään sellaisiin käsityksiin, että kouluterveydenhuollossa rokotetaan ja mitataan ja punnitaan. Ja me kouluterveydenhuollon ihmiset ollaan kyllä tosi aina pettyneitä siinä kohdassa, kun kuullaan semmoista, että siellä tehdään niin valtavasti muuta, että varmaan osa henkilökunnasta jo toivoo, kun saisikin vain rokottaa ja mitata ja punnita, kuinka helppoa se olisi. Mutta niin kuin varmaan kaikki tiedätte, niin nämä perheen pulmat, vanhempien mielenterveysongelmat, lapsenkin mielenterveyden haasteet ja muut, nämähän on ihan arkipäivää ja ihan semmoista keskeistä sisältöä siellä lastenneuvolassa ja kouluterveydenhuollossakin. Eli näissä laajoissa terveystarkastuksissa selvitellään aina myös vanhempien hyvinvointia, vanhempien terveyttä, terveystottumuksia, parisuhdettakin. Sisarusten hyvinvointia, koska jos sisaruksilla on pulmia, se heijastuu kaikkiin perheen lapsiin. Sisarusten keskinäisiä suhteita. Pohditaan perheen sisäistä vuorovaikutusta ja perherakennetta, minkälaiset on kasvatuskäytännöt, mikä on lasten ja vanhempien väliset vuorovaikutussuhteet, minkälainen se kodin ilmapiiri on, onko se turvallista. Ja sitten perheen elinoloja ja tukiverkostoa selvitellään, asumista, toimeentuloa, vanhempien työssäkäyntiä ja mistä perhe saa apua silloin, kun tarvitsee, onko läheisiä, isovanhempia tai mistä sitä apua saa. Eli hyvin jotenkin samanlaisissa teemoissa ollaan kuin siinä Jukan kuvaamassa äskeisessä kuvassa. Mä haluan vielä tarkentaa tätä lapsen hyvinvointikohtaa, koska tämä nyt ehkä tässä vaikuttaa pienemmältä kuin se onkaan, kun tässä on haluttu tuoda näitä muita sisältöjä esiin. Lapsen hyvinvointia, se nähdään laajasti. Selvitellään fyysistä, psyykkistä ja psykososiaalista terveyttä ja kehitystä. Ja esimerkiksi neurologista kehitystä pienellä lapsella selvitellään aina siellä neuvolassa ja näissä laajoissa erityisesti. Tehdään tämmöistä LENE-testiä, missä saadaan neurologisen kehityksen viiveet jo hyvin varhaisesti esiin ja oppimisvaikeudetkin. Lapsen hyvinvointiin kuuluu se kaveripiiri, mitä hän puuhaa vapaa-aikanaan, miten päivähoito tai koulu sujuu. Eli hyvin laajasti se lapsen hyvinvointi. No, sanon, että lapset ja perhe niin kuin yhdessä tekee sitä hyvinvointitilanteen selvitystä, tilannearviota. Ja kun näitte äsken tuon sisällön, mikä siellä laajassa terveystarkastuksessa on, niin voitte ymmärtää, että kun tarkastuksen on aikaa sitten vajaa tunti tai puolikin tuntia joskus vaan, niin ei voi ihan yksityiskohtaisesti lähteä ilman mitään esitietoa haastattelemaan niitä kaikkia aiheita. Ja ihan kaikista aiheista hän ei tarvitse joka kerta puhuakaan, vaan sieltä pitäisi löytää ne sille perheelle ja sille lapselle juuri silloin ajankohtaiset tärkeät asiat. Ja sen varmistamiseksi on tehty tämmöisiä esitietolomakkeita kouluterveydenhuoltoon, jossa ne on ollut käytössä jo monta vuotta, ja sitten tällä hetkellä on juuri valtakunnalliset lomakkeet kehitteillä myös neuvolaan, ja näitä ollaan myös tällä hetkellä sähköistämässä yhdessä ODA-hankkeen kanssa osana tätä LAPE-työtä. Ja nämä niin kuin tavallaan varmistaa sen, että kaikki siihen tarkastukseen sisältävät alueet, mitä mä äsken esittelin, niin kaikista niistä ne lapset ja vanhemmat saa niin kuin antaa tietoa etukäteen jo. Eli jollakin lailla tulee ne kaikki alueet hivenen käsitellyksi pääpiirteittäin. Ja sitten kun nämä kaikki tiedot on etukäteen siellä henkilökunnalla käytettävissä lääkärillä ja terveydenhoitajalla ennen kuin se tarkastustilanne alkaa, niin he voi tutustua niihin ja vähän ehkä jo pohtia, että mitkä on semmoisia tärkeitä teemoja tämän perheen kanssa. Toki sitten se tarkastuksen keskustelu ohjaa sitä. Ja missään nimessä mitään niin kuin tilanneselvitystä tai hyvinvointiarviota ei tehdä koskaan näiden lomakkeiden perusteella. Että jos teillä on mahdollisuus niihin tarkemmin tutustua, ne löytyy netistä nämä kouluterveydenhuollon lomakkeet esimerkiksi, niin ne on hyvin semmoisia avoimia kysymyksiä ja niillä tuetaan myös voimavaroja. Siellä kysytään, että mikä lapsessa ilahduttaa eniten, mikä on meidän perheessä mukavinta ja mikä tällä hetkellä on elämässä kivaa. Ja lapset täyttää tämmöiset hymynaamat sekä koulu- että kotioloista, että minkälainen on mieliala. Niillä ei semmoista eksaktia arviointitietoa juuri saadakaan, ne on keskustelun pohjaksi. Ja myös tälle opettajan antamalle arviolle on tämmöinen valtakunnallinen lomake olemassa, joka huolehtii näistä tiedonsiirron laillisuudesta
Ja myös siitä, että se kaikki opettajat arvioivat suunnilleen samanlaisia asioita, kun he pohtivat sitä lapsen hyvinvointia. Ja sen lomakkeen kautta on mahdollisuus antaa myös sitten palautetta opettajalle, että mitä se terveystarkastuksessa sitten on tullut esille. Eli kun mä olen esimerkiksi itse eilen viimeksi ollut tekemässä näitä koululaisen tarkastuksia, vitosluokkalaisen, mulla oli juuri käytössä, että koululaiset oli täyttäneet tämän lomakkeen, oli vanhempien lomake, oli opettajan arvio ja oli MOVE-pisteet, joka on liikunnan opettajan tekemä tämmöinen fyysisen toimintakyvyn testi. Ja nämä kaikki dokumentit, me tutustuttiin niihin terveydenhoitajan kanssa ennen kuin perhe otetaan keskusteluun. Eli on tosi paljon tietoa ja sen mukaan kohdennamme, että mistä erityisesti keskustellaan ja toki sitä aina kysytään, että onko jotakin muuta. Ja tämä laajan terveystarkastuksen kokonaisuus, todella sitten se tilannearvio muodostuu vanhempien käsityksestä, lapsen omasta käsityksestä, sitten näiden ammattilaisen terveydenhoitajan ja lääkärin havainnoista, vanhempien terveydestä ja hyvinvoinnista, perheen terveydestä ja hyvinvoinnista ja sitten havainnot lapsen terveydestä ja hyvinvoinnista. Ja sitten vielä se päivähoidon ja opettajan arvio. Ja näiden perusteella tehdään yhteenveto, joka on sitten se tilannearvio sillä hetkellä ja mietitään, miten edetään. Näiden laajojen terveystarkastusten yhteiset sisällöt on varmistettu monella lailla. Tämä on tämmöinen hyvin mun mielestä niin kuin hyvä esimerkki tämmöisestä ohjeistetusta, tarkasti ohjeistetusta monialaisesta arvioinnista, joka toivon mukaan toteutuu aika yhdenmukaisesti kaikkialla. On tämmöinen laajan terveystarkastuksen opas ihan erikseen ja sitten näistä tutkimuksista on vielä tämmöinen menetelmäkäsikirja. Toisena esimerkkinä minulla on tässä opiskeluhuollon monialainen asiantuntijaryhmä, joka on hyvin erityyppistä monialaista arviointia. Eli monialainen asiantuntijaryhmä on sellainen ryhmä, joka kootaan esimerkiksi koulussa. Voidaan siis myös esiopetus ja toisen asteen oppilaitokset on tämän lainsäädännön piirissä. Sen kootaan sen opiskelijan oppilaan asian ympärille. Sen ryhmän tavoite on selvitellä niin kuin sen lapsen asiaa, mikä se asia onkaan, mihin sitä selvittelyä tarvitaan, ja järjestää sitten tarvittaessa tukea tai tukea itse ryhmänä ja auttaa heitä heidän toivomallaan tavalla. Ja että miten tämmöinen ryhmä sitten kootaan, niin se on hyvin tarkkaa siellä opiskeluhuoltolaissa ohjeistettu. Siihen liittyy monenlaista juridiikkaa tietosuojaan liittyen, mutta kovin monimutkaista se ei ole, mutta se on selkeä, että miten se tehdään. Ryhmä on aina monialainen ja tämä ryhmä on erityisesti sellainen, että tässä voidaan tehdä niin kuin sosiaali- ja terveydenhuollon palvelujen, eli koululla kuraattori, psykologi, kouluterveydenhuolto ja opettajan tai opettajien välistä yhteistyötä ilman, että syntyy mitään tietosuojaongelmia tai salassapitopulmia. Ja tämä ryhmä voi myös aina kutsua yhteistyötahoja eri puolilta, ketä tarvitaan erikoispalveluista tai perheneuvolasta tai ihan mistä katsovat, että on tarpeellista. Ja siinä ryhmää voidaan kutsua myös näiden asiakkaiden läheisiä. Siellä on aina se lapsi ja huoltaja mukana niin he voivat pyytää sinne omia läheisiään ja se on ihan ok. Ja se, että kuinka kauan tämmöinen ryhmä työskentelee, niin se riippuu tietenkin ihan asiasta. Että jos asia vaatii, niin voi olla vaikka yhden kerran, mutta varmaan jonkun kohdalla voi olla, että mennään koko kouluvuosi tai vaikka seuraavaakin. Eli tämmöinen verkostomainen, tämmöinen ryhmätyyppinen monialainen arviointi tehdään siinä. Ja seurataan tilannetta ja arvioidaan ikään kuin uudestaankin sitten. No kolmas esimerkki tätä peruspalveluista on tämmöinen kotipalvelun tai perhetyön järjestäminen lastenneuvolan ja sosiaalitoimen yhteistyönä, joka on hyvin tämmöinen tavallinen tämmöinen niin kuin palvelun järjestäminen, tavallinen palvelutarpeen arvio siellä lastenneuvolassa. Et kun tehdään näitä terveystarkastuksia, esimerkiksi semmoista laajaa terveystarkastusta tai muutakin määräaikaista terveystarkastusta ja selvitellään sen lapsen ja perheen tilannetta, niin helposti tulee ilmi sitten niitä palvelutarpeita ja yksi aika tavallinen siellä lastenneuvolassa on se, että ajatellaan, että perhe hyötyisi nyt
kotipalveluista tai perhetyöstä, joka on sosiaalitoimen palvelu. On monia eri syitä, esimerkiksi äidin synnytyksen jälkeinen masennus tai sitten joku muu perheen kuormittava tilanne. No, palvelujen järjestämiseksi tietenkin sovitaan sen asiakkaan kanssa tämmöisestä palvelusta, ja silloin se neuvolan työntekijä sitten välittää sen oman arvionsa sinne sosiaalitoimeen, sille ihmiselle, joka tätä palvelua voi järjestää. Varmaan on monta eri tapaa, miten sen voi välittää sinne, ja niistä voidaan paikallisesti sopia, että miten se tieto menee. Ja sitten tämä sosiaalialan työntekijä, joka koulutus voi olla vähän eri kunnissa, niin hän tietenkin hyödyntää sitä lasten neuvolassa tehtyä arviota ja sen päälle ikään kuin lisää sen oman arvionsa, että tarvitseeko tämä perhe tätä palvelua. Eli aina ei tarvita semmoista niin kuin raskasta verkostoa, ei edes fyysistä tapaamista, että monialaista arviointia voidaan tehdä monella lailla. Mutta toki, siis en nyt sano, että kaikki sosiaalityön palvelut jotenkin järjestyisivät näin, että on monia tilanteita siellä ihan lapsiperhe-sosiaalityössäkin, missä sitten kootaan verkostoa, esimerkiksi vammaisen lapsen ympärille tai niin edespäin. Mutta mä olen halunnut tuoda tähän tavallaan kolme erilaista esimerkkiä monialaisesta arvioinnista peruspalveluissa. Paljon on muitakin esimerkkejä, mutta ihan vaan konkretisoidakseni sitä, että miten eri lailla sitä tehdään ja kuinka paljon sitä jo tehdään peruspalveluissa. Ja sitä, että siellä on olemassa hyvin niin kuin tämmöisiä muotoutuneita käytäntöjä ja lainsäädäntö joissakin kohdin hyvin tarkkaa määrää sitä, että miten sitä tehdään, sitä monialaista työtä. Eli mä ajattelen, että kun me lähdetään nyt miettimään sitä yhteistä monialaisen arvioinnin mallia perus- ja erityispalveluihin, niin meidän pitää ottaa huomioon nämä tekijät, mitä peruspalveluissa tai mitä siellä on jo kehitetty ja miten laki määrää asioita. Kiitoksia. Hyvä. Päivi seuraavaksi jatkaa erityispalveluiden näkökulmasta. Me jätetään yhteiset keskusteluhetket loppuun. Meillä on siinä 10 minuuttia aikaa Päivin esityksen tai sen mun viimeisen yhteenvedon jälkeen niin kysymyksille Markelle ja Päiville ja minulle ja kommenteille. Joo, hyvää iltapäivää minunkin puolesta. Lyhyesti kommentoi vähän näitä Jukan ja Marken ja sanomia asioita. Tekee mieli tuosta CARS-mallista sanoa sen verran, että kun tässä Lapessa on siellä erityistason palveluiden kokonaisuudessa viime syksynä mallinnettu tämmöistä kokonaisvaltaista viitekehystä, niin tässä CARS-mallissa on kyllä hyvin paljon samoja elementtejä. Se on tällainen holistinen, lapsikeskeinen systeeminen ja sitä kautta yhteisöllinen, että sillä tavalla liikutaan hyvin samantapaisissa tavoitteissa kuin myös siinä aikaisemmin tehdyssä mallinnuksessa. Sitten tekisi mieli sanoa, että monissa maissa, joissa on lähdetty tavallaan tällaiseen LAPE-tyyliseen isoon lapsiperhepalvelujen reformiin, esimerkiksi Englannissa ja Skotlannissa ja monissa muissa maissa, niin tämmöinen yhteinen arvioinnin viitekehys on tunnistettu ihan sellaisena keskeisenä integraation välineen. Ja siinä mielessä on tosi hienoa, että myös tässä LAPEssa tämä monitoimijainen viitekehys ja periaatteet on työstämisen kohteena. Ja vielä tästä arvioinnin erilaisuudesta perustasolla ja erityistasolla, eli tosiaan siellä erityistasolla, kuten Jukka sanoi, niin ei mietitä vaan sitä, että mitä apua tarjotaan, vaan tavoitteena olisi myös päästä miettimään paljon paremmin sitä, että miten autamme yhdessä ja miten opimme auttamaan yhdessä. Ja sitten ehkä sellainen tekee mieli sanoa, että Marke kuvasi näitä monialaisia arvioinnin tilanteita siellä perustasolla ikään kuin horisontaalisesti. Ja tällä horisontaalisella tasolla pysyminen on taas erityistasolle vähän vaikeampaa, koska aina kun tehdään laaja-alaista yhteistyötä lapsen asioissa, niin tietenkin se arkiympäristöstä tuleva tieto ja toimijat on siellä mukana. Eli se vertikaalinen ulottuvuus on oikeastaan aina siellä monialaisessa arvioinnissa mukana. Yhteistä on perustason ja erityistason arvioinneille se, että myöskään erityistasolla ei olla ongelmakeskeisiä, vaan paikannetaan tuen tarpeita ja vahvuuksia. Osallisuus on myös siellä ihan tosi tärkeää ja myös siellä yritetään toimia tutkimusperustaisesti. Mutta nyt menen oikeastaan sitten tähän kuvaamaan sitä, että
minkälaisia havaintoja tästä erityistasolla tehtävän monitoimisen arvioinnin nykytilasta on. Ja sitten omassa esityksessä painopiste on ehkä Marken esitystä enemmän sellaisessa ikään kuin semmoisessa, mikä on kehkeytymässä. Et en niin paljon puhu siitä, mitä meillä on, vaan myös siitä, mitä on jotenkin tulossa. Tässä on tämmöinen teille jo tutuksi käynyt Lapen hahmotus siitä, mitä kuuluu erityis- ja vaativan tason palveluiden kokonaisuuteen. Ja näitä palveluita on tietysti tosi paljon, ja tällä kuvalla on vaan yritetty kuvata sitä, että tämä monitoimijaisen arvioinnin ja siihen liittyvien yhteisten työvälineiden tarve liittyy juuri tähän tuen eheyttämiseen ja sellaisen yhteisen avun tarjoamisen tavoitteeseen. Ja tässä on tämmöinen heikko ympyrä kolmen toimijan keskellä tai ympärillä, eli lapsiläheisinen, lastensuojelu ja erikoissairaanhoito. Ja tämä on sen takia, että mä tässä esityksessä joudun nyt nojautumaan enemmän näihin mulle tutumpiin noin erityistason palveluihin. Et en osaa ihan niin paljon sanoa sit näistä kaikista muista. Mutta tästä kuvasta voi lukea myös sellaisen ajatuksen, joka on ollut paljon esillä tässä LAPE-kehittämisessä monitoimijaisen arvioinnin äärellä, että lapsi läheisineen ei kuulu tuonne ikään kuin ympyrän keskelle sinne ammattilaisten katseiden kohteeksi, vaan lapsi läheisineen on siellä samassa ringissä toimijana, ja se mitä arvioidaan on se lapsen elämäntilanne ja tuen tarpeet. Tässä on pari esimerkkiä siitä, millä tavalla erityistason palveluiden arviointi jo lähtökohtaisesti on monialaista. Eli työtoveri Mia Tapiolan kokoama dia siitä, miten lapsen psyykkisen häiriön tutkiminen on monialaista. Eli siellä tehdään moniammatillista yhteistyötä jo paljon siellä lastenpsykiatristen yksiköiden sisällä, mutta sitten ollaan tiiviisti yhteyksissä kotiin ja kouluun ja varhaiskasvatukseen ja niin edelleen. Ja tässä on taas puolestaan esimerkki lastensuojelusta. Tämä on erittäin vahva tiivistys jotenkin siitä arvioinnin fokuksesta lastensuojelussa. Eli siellä lähtökohtana on aina tutkia lapsen arkea, kasvuolosuhteita, elämäntilannetta suhteessa huoltajien tai kasvatuksesta vastaavien mahdollisuuksiin huolehtia sitten siitä lapsesta ja hänen tarpeistaan. Ja siellä on kyse aina kokonaisvaltaisesta arvioinnista. Ja sitten lastensuojelusta joutuu ehkä toteamaan sen, että siitä lähtien, kun se lastensuojelun työprosessi alkaa, lastensuojeluilmoituksen käsittely, lastensuojelun tarpeen selvittäminen, asiakassuunnitelman tekeminen, lapsen asiassa järjestettävät neuvottelut, tukitoimien määrittely, sijoitukset kodin ulkopuolelle, niiden purkaminen, kaikkiin vaiheisiin liittyy sama kokonaisvaltaisen arvioinnin haaste. Et se on niinku ihan läpi sen prosessin sitten tämä arviointi siellä läsnä. No tässä on sitten muutamia tällaisia toisen kollegan Päivi Santalahden, joka on meidän talossa lastenpsykiatrian ylilääkärinä, niin hänen kanssaan pohdittuja tämmöisiä, nämä on tietysti aika itsestäänselviä havaintoja tavallaan tästä eri toimijoiden välisen yhteistyön nykytilasta, joita nyt ollaan LAPEssa hyvää vauhtia ratkaisemassa, mutta että lainsäädäntö ja ammattilaiset, itsekin heidän ymmärryksensä tietysti kertoo sen, että on ihan välttämätöntä oppia toimimaan paremmin yhdessä. Ja ainakin lastensuojelusta käsin näyttää siltä, tai ei pelkästään näytä siltä, vaan on näin, että siellä ruohonjuuritasolla tehdään todella paljon verkostoyhteistyötä yksittäisten lasten ja perheiden asioissa. Mutta se verkostoyhteistyö näyttää olevan sellaista, jota juuri nämä ruohonjuuritason työntekijät aika paljon kannattelee. Eli he toimivat taitavasti ja omia vahvuuksiaan ja verkostojaan käyttäen siten, että saadaan sit sitä verkostoyhteistyötä tehtyä. Mut ja sitten taas toisaalta tällaisia sopimuksellisia johdettuja yhteistyörakenteita, niin on ehkä vielä enemmän pisteittäin. Ja tämä näkyy esimerkiksi nyt näissä minulle tutumissa alueissa, eli lastensuojelun ja sitten lasten ja nuorisopsykiatrian välisissä yhteistyösuhteissa, jotenkin sellaisena kokemuksena, että tehdään osin hyvin samanlaista ja samansisältöistä työtä, mutta sitä tehdään vähän erillään. Ja sitten jotenkin tullaan verkostotapaamisiin. Jotenkin ehkä siellä tulee joskus semmoinen kokemus siitä, että voisiko tämä olla yhteisempää ja jotenkin alun perin jo paremmin yhdessä suunniteltua ja haltuun otettua.
No sitten tässä on vielä edelleen vähän näitä haasteita, jotka liittyy siihen, minkä takia me tarvittaisiin sitä monitoimijaista arvioinnin ikään kuin yhteistä työvälinettä, niin tosiaan nämä erilaiset käsitteet, erilaiset ammatilliset arvot, erilainen tietoperusta voi johtaa siihen, että syntyy semmoista käsitteellistä hämmennystä ja vaikeutta ymmärtää toinen toisiaan. Ja tietenkin on kokemuksia myös siitä, että sitten voidaan ikään kuin taistella siitä, että kenen ammattilaisen määritelmä tästä tilanteesta on nyt se ensisijainen tai mikä prosessi on se, jonka mukaan jotenkin tätä apua täytyy lähteä nyt edistämään. Ja tällainen toisten ammattilaisten ja asiakkaiden näkemyksiä kunnioittava ja tutkiva työote ja pyrkimysdialogiin on tärkeitä periaatteita. No sitten vähän siitä, että mikä tällaisen monitoimijaisen viitekehyksen ja yhteisen välineistön funktio voisi olla nyt jotenkin erityistason näkökulmasta, niin kyllä sitä sellaista välinettä ikään kuin sen arvioinnin sisältöjen ja myös sen yhteisen toimintatavan määrittelyn periaatteita tarvittaisiin tällaiseksi yhteistyön orientaatioperustaksi, joka ikään kuin loisi sellaisen riittävän yhteisen osaamisen tai tiedon alueen niin kuin kunkin toimijan oman erityisalueen lisäksi. Ja jotenkin ollaan hahmotettu täällä LAPEn erityistason palveluissa, kun on näitä arviointiin liittyviä asioita mietitty, että tällainen yhteinen jaettu monitoimijainen viitekehys voisi rakentaa tällaisen tiedollisen alustan tai perustan, johon sitten voidaan ikään kuin liittää jokaisen toimijan semmoinen erityinen tieto ja semmoiset syventävät arviointitehtävät. Esimerkiksi just terveydenhuollon tekemä tämmöinen diagnostinen arviointi, perustasolla tehty ehkä tämmöinen vahvuuksia kartoittava tieto, suojelun tarpeen arviointi ja niin edelleen. No sitten tässä on pari esimerkkiä siitä, miten tämmöinen monitoimijainen arviointi ja avun varmistaminen, minkälaisia ajatuksia siitä on tässä erityistason kehittämistyössä syntynyt. Eli tämä on varmaan jo teille monille tuttu kuvio, eli tämä on kuva siitä nyt pilotoitavana olevasta lastensuojelun systeemisestä toimintamallista, jossa lisätään sellaista moniammatillisuutta yhtäältä siten, että sinne tiimeihin on tarkoitus tuoda sosiaalityöntekijöiden ja sosiaaliohjaajien lisäksi sitten vielä perheterapeutti. Eli tavallaan sellaista ihan toisen ammattikunnan osaamista tiiviisti sinne ytimeen, mutta tähän systeemiseen toimintamalliin kuuluu tietysti ihan sisäänkirjoitettuna ajatus sellaisesta moninäkökulmaisesta tilanteiden tarkastelusta ja kaikkien osapuolten käsitysten kuulemisesta ja sitä kautta ymmärryksen rakentamisesta siitä lapsen ja perheen tilanteesta. Ja myös tässä mallissa nämä matalan kynnyksen tai perustason palvelut on tietysti ihan sellainen oleellinen perusta. Ne on olleet siellä lapsen ja perheen elämässä ennen lastensuojelun tarpeen esille tulemista ja sitten ne jää sinne olemaan, kun tämä lastensuojelun tarve sieltä toivon mukaan poistuu. No tässä on sitten toinen jäsennys täältä ikään kuin erityistason suunnalta tästä monitoimijaisesta arvioinnista ja avun varmistamisesta. Tämä jäsennys on syntynyt tuolla tämmöisessä perhekuntoutuksen mallinnustyöryhmän työskentelyssä, johon osallistui lastensuojelun asiantuntijoita ja lasten psykiatrian asiantuntijoita ja kokemusasiantuntijoita. Ja siellä jotenkin jäsenneltiin näin tätä uutta toimintatapaa, että jotenkin tämmöinen hyvä jäsentynyt suunnitelmallinen yhteinen lasta ja perhettä auttava työ alkaisi tästä monitoimijaisesta arvioinnista. Ja siinä vaiheessa jo lapsen ja perheen ympärille rakentuisi ikään kuin tämmöinen lapsi- ja perhekohtainen vastuutiimi, jossa on vähän samoja elementtejä kuin tässä opiskeluhuollon monialaisessa asiantuntijaryhmässä. Että se ikään kuin rakennetaan useista ammattilaisista lapsi- ja perheen ympärille jo siinä työskentelyn alkuvaiheessa. Ja sitten ajatuksena oli se, että tämä sama lapsikohtainen tiimi, jossa voi olla useista eri yksiköistä ammattilaisia, ikään kuin sitten pysyisi siinä lapsen ja perheen ympärillä, kunnes sitten jotenkin se tilanne alkaa ratketa. Ja tänne sitten on kuvattu tänne kuvan oikeaan reunaan näitä
erilaisia prosesseja, jotka sitten koordinoidusti voi alkaa siitä yhteisestä monitoimijaisesta arvioinnista, ja siellä on jokaisella toimijalla sitten vähän omanlaisensa roolit, ja tämmöinen yhteinen koordinointu arviointi ja suunnittelu ikään kuin mahdollistaa sen, että apu annetaan perheille myös hyvässä järjestyksessä. Yhdessä mietitään, että mikä tarve on akuutein ja mihin pitää vastata ensin ja mihin voidaan tarttua sitten seuraavaksi ja niin edelleen. No, tässä on hyvin teille tuttuja asioita, eli nyt kun ollaan sitten esitelty tuolla eri puolilla Suomea esimerkiksi tätä perhekuntoutuksen mallia ja myös tätä systeemistä toimintamallia, tietysti käytännön työssä olevat ihmiset helposti alkaa kyselemään sitten näitä hyvin konkreettisia kysymyksiä näistä tietojen vaihtamiseen, tietosuojaan ja asiakkaiden suostumukseen liittyvistä asioista. Siitä, minne kirjataan tällaisissa monitoimijaisissa arviointitapaamisissa syntynyt tieto, miten kouluttauduttaisiin tällaisten yhteistoiminnallisten työvälineiden käyttöön yhdessä ja miten nämä roolit, koordinointi ja työjako ja tämän tapaiset asiat sitten alkaisi siinä järjestymään. No, tässä on sitten tällainen ehkä kuva, joka toimii symbolina sille sellaiselle eräälle tärkeälle periaatteelle, kun ollaan mietitty näitä arvioinnin kehittämisen asioita. Eli tavallaan arvioinnin pitäisi aina olla myös sellaista ihmisen kokonaisvaltaisesti kohtaavaa. Häntä ei pitäisi nähdä vain asiakkaana tai potilaana, vaan ihan oikeana kolmiulotteisena ihmisenä. Ja jo sen tai arvioinnin prosessin pitäisi tuntua avulta. Sen pitäisi tuntua siltä, että minua autetaan. Ja minä tulin jo tässä arvioinnin prosessissa autetuksi. Mutta tässä oli. Joo, kiitos Marja, kiitos Päivi. Tosiaan näitä on tehty yhdessä, ja Päivin innoittamana niin esittelen ihan lyhyesti sen, mitä kansainvälisessä tutkimuksessa systeemisyyden Marke viittasi, systeemisyyteen olen minä aloittanut ja Päivi viittasi, kun mietitään, mikä on se todellinen toimintakulttuurin muutos, jota kohti mennään, ja siinä voidaan kaikki ymmärtää sen kautta, että jos me nähdään lapsi ja perhe systeeminä, jossa kaikki vaikuttaa kaikkeen, niin kuin Marke sanoi, niin se edellyttää jotakin työtavoilta. Ja niin kun ajatellaan, että tälle työskentelylle, missä etsitään monitoimijaisen niin kuin tilannekartoituksen ja avun varmistamisen viitekehystä, niin jos siinä voitaisiin käyttää näitä perusperiaatteita niin kuin muistipaikkoina, niin se voisi auttaa. Eli keskeinen tulkinta ongelmista on yksi tärkeä asia. Miten me ymmärretään ongelma? Jos me ymmärretään se niin siinä, että ne ongelmat, jotka syntyvät, ne myös ratkeavat niissä ihmissuhteiden järjestelmissä, niissä kehitysyhteisöissä, jossa ne ovat syntyneet. Et ne ei ole jotain, jotka voidaan ratkaista jossain muualla ja tuoda lapsi takaisin siihen yhteisöön. Vaan se niin kuin on tehtävä yhteistyössä varhaiskasvatuksen, koulun, naapuruston, perheen yhteisössä. Mikä on keskeinen tieto pitää ratkaista? Meidän täytyy muistaa, että niin kuin asiakkaan ja perheenjäsenten kokemukset ja heidän historiansa tuntemus on keskeistä tietoa, niin kuin Marke viittasi näissä laajoissa terveystarkastuksissa. Mutta kukin toimija lastensuojelussa, lastenpsykiatriassa muuallakin kerää. Mutta silti perheellä usein on se kokemus, ihan käytännön, niin kuin, miten olen käytännössä sitä kuullut, että se, miten he ymmärtävät, mitä he tarvitsisivat, ei tule kuulluksi, vaan kun heille tarjotaan jotakin, mitä on tarjolla, sen sijaan, että tarjottaisiin sitä, jonka he selkeästi sanovat, että se voisi heitä auttaa. Ja sitten me voidaan lähestyä tämän hypoteesin kautta, miten me ymmärrämme siitä, että niin kuin korjautumista. Että jos voidaan ymmärtää se siitä suunnasta, että kun ihmissuhteet ja tämä ympäristö saadaan sellaisiksi, jotka vastaa lapsen tarpeita, niin heidän oireensa ja ongelmallinen käytöksensä saattaa käydä tarpeettomaksi. Eli että ne oireet ei ole jotain, joka liittyy lapseen, vaan ne kuvaavat lapsen kokemusta ympäristöstä, ja kun ympäristö muuttuu, niin oireet voi muuttua tarpeettomaksi. On se sitten niin kuin erilaisia käyttäytymisen vaikeuksia koulussa tai ahdistuneisuutta kotona tai jotain muuta, niin ne eivät ole lapsen ongelmia, vaan ne ovat vuorovaikutteisia.
Eli sen takia pitää huomioida oireiden taustalla olevat merkitykset ja tunteet, ne mitä ne herättää myöskin toimijoissa, myöskin niin kuin ammattilaisissa, ei vain lapsessa. Jolloin tämä voisi johtaa siihen keskeiseen asenteeseen, että me tietoisesti irtisanoudutaan siitä, että me ammattilaisina tiedetään paremmin ja sitoudutaan paremmin kunnioittavaan ei-tietämiseen ja dialogisuuteen. Et jos tämä olisi pohja, niin silloin uskon, että perheet kokisivat tulevansa useammin autetuiksi. Mä haluaisin avata kysymyksille ja keskustelua. Mä avaisin se sitä kautta, että käyttäkää 1,5 minuuttia vierustoverin kanssa niin kuin ajatusten vaihtamiseen. Ja se voisi vielä sitten herättää niin kuin halua puhua yleisemminkin. Mutta mä annan teille 1,5 minuuttia, mä otan aikaa. Aika alkaa nyt. Okei. No, aika alkaa täyttyä ja Suvi kantelee täällä mikrofonia. Kuka haluaisi kommentoida tai kysyä? Päivi ja Marke ovat täällä ja täällä on paljon myöskin monen alan asiantuntijoita. Eli syvä uloshenkäys kaikille. Noin. Kommentteja, pohdintoja, kysymyksiä. Mistä te puhuitte? Tämä oli niin kova sorina, niin jakakaa kaikkien kanssa. Siinä on Kristiinalla. No niin, me oltiin Arjan kanssa vähän kurittomia ja pidettiin sellainen stoomöötte tuolla nurkassa ja todettiin vaan, että ehkä vähän ohi tämän tehtävän annonkin, että sinänsä mun mielestä tämä systeeminen lähestymistapa on kauhean kiva tapa pohtia monialaista työtä, koska jos ajatellaan, että esimerkiksi lapsen arki turvataan lastensuojelun toimenpitein, niin siinä ehkä elää se systeemisen ajattelun perusfilosofia, että se vaikuttaa myös muihin osa-alueisiin. Että kun johonkin osa-alueeseen pystytään aiheuttamaan muutos, niin se aiheuttaa muutoksia myös muualla. Eli esimerkiksi lapsen turvallisuuden kokemus ihan varmasti näkyy sen lapsen olemisessa koulussa tai sen lapsen kyvyssä vastaanottaa hoitoa, jos esimerkiksi ajatellaan psykoterapiaa. Ja sen takia mä ajattelen, että tällainen keskustelu tai niin kuin, kokonaisuuden tarkastelu on ihan hirveän tärkeää. Tämä ei ollut varsinaisesti tehtävän anto. Muita siellä, hyvä. Joo, olkaa hyvä, olkaa aktiivisia. Niin. Joo, ihan vaan kommenttina tuohon keskeisen asenne kohtaan, että se on kyllä niin kuin todella, todella tärkeä, että miten päästään lähemmäksi ja miksi se voi olla niin vaikeata se tämä kunnioittavan epävarmuuteen laskeutuminen ja tuohon ei-tietämiseen, että ja toisaalta sen voisi kääntää niin päin, että toisaaltahan se on semmoinen niin kuin helpottavakin asia lasten, nuorten, perheiden kanssa kohtaamisessa, että
niin kuin ammattilaisinakin, niin voidaan olla myös niin kuin ei-tietäviä, vaan että me ollaan todellakin niin kuin samalla tasolla. Että, todella tärkeä kohta tässä yhdessä tekemisessä. Kiitos. Mä olen samaa mieltä. Siis kun muistaisimme sen arvon, mikä sillä, että me ammattilaisina tai semmoisena, joka kohtaa lapsen, niin kuin kestämme ne niin kuin tunteet, mitkä heräävät siinä, että tässä on hankaluuksia, niin silloin suuri osa siitä sisäisestä kuohusta, joka aiheuttaa niitä hankaluuksia, voi tyyntyä. Eli kohtaava läsnäolo on keskeistä. Pälvi. Aha, Suvi ohitti Pälvin. No Tiina sitten. Hei, mun nimi on Tiina Muukkonen ja mä oon Ensi- ja Turvakotien liitossa töissä ja kiitos teille kaikille kolmelle esityksistä. Mä olin jotenkin tosi iloinen kuullessani teitä, koska tässä oli niin kuin monia semmoisia yhteisiä piirteitä. Mä ajattelin, että tässä oli niin kuin paljon sellaista yhteistä, jota mä ajattelen, että me ehdottomasti tarvitaan, että sekä perustasolla että sitten tuolla erityistasolla, että niitähän täytyy sen lapsen elämässä niin kuin mennä yhteen. Että ne lapset, jotka tarvitsee niitä erityistason palveluita, niin ne on edelleen siellä peruspalveluissa ja jotenkin rakentua siihen päälle sen arvioinnin. Että sillä jotenkin, kun kuunteli teitä, niin sieltä löytyi kuitenkin semmoista yhteistä pohjaa niin kuin tosi hyvällä tavalla. Sitten toinen asia, mitä mä mietin, oli kiva, että jollakin tavalla musta kuulosti siltä, että se on hyvin monipuolisesti ajateltu tämä arvioinnin kehikko ja että mitä kaikkea siitä, kun esittelit sitä australialaista mallia, niin tavallaan tämä lapsen kaltoinkohtelun ja tämmöisen osioiden ottaminen siinä esille, niin tuntui tosi, tosi hyvältä, että ne tulisi selkeämmin niin kuin huomioon otetuksi ja puheeksi otetuksi. Ja tietysti vielä täytyisi miettiä, että kuka sen sitten tulee tekemään, kenen tehtävässä sitten on. Ja siinä kohdassa niin kuin tavallaan ilmoittautuisin mukaan niin kuin järjestön edustajana, että me voitaisiin olla myös mukana tekemässä sitä, että jos siitä tulee semmoista palettia, että siihen voi liittyä siihen arvioinnin tekemiseen erilaiset toimijat, jotka lasta tapaa ja kohtaa, niin sen toivoisin, että olisi siinä sitten vielä mukana. Hyvä muistutus. Pälvi. No niin, me tässä eturiveissä keskusteltiin tämän monitoimiaisen, monialaisen arvioinnin tärkeydestä ja siitä, että miten tärkeää on sitten löytää se yhteinen kieli ja yhteiset käsitteet ja yhteiset toimintatavat ja miten tulee huolehtia myös siitä, että niitä sitten myöskin koulutetaan ja opetetaan. Mutta sitten tässä keskustelussa nousi esiin sitten sellainen tärkeä asia, että jos puhuttiin perustason arvioinnista ja kielen kehityksen arvioinnista, niin miten voidaan arvioida viittomakielen kehityksen tilannetta, eikä sitten puhutun suomen kielen kehityksen tilannetta. Ja että toivotaan, että LAPE niin kuin alueilla, uusilla alueilla voisi niin kuin tuoda senkin mahdolliseksi, että jokainen viittomakielinen lapsi tulisi arvioitua siinä omassa tilanteessa. Hienoa, kiitos. Outi viittaa ainakin, onko muita? Joo, kiitos. Outi Abrahamsson tuot Varsinais-Suomesta. Ja mä haluaisin kiittää niin kuin meidän LAPE-hanketyöntekijöiden puolesta, koska mun mielestäni tässä nyt niin kuin nämä tietyllä tavalla se meidän työmme helpottuu, kun tässä on jollain tavalla niin kuin yhdistetty nyt tämä monitoimijainen arviointi ja systeeminen ajattelu, jota mä itse olen koko ajan ajatellut, että ne nivoutuu vahvasti toisiinsa. Et meidän on paljon helpompi, kun meillä on jonkunlainen tämmöinen käsitteiden avaaminen, niin viedä tätä viestiä sinne meidän ammattilaisille. Kiitos. Mä haluaisin vähän nostaa esiin tai toivoa, että te kommentoisitte tätä yhteistyötä koulun ja varhaiskasvatuksen kanssa, kun muistan, Marken otti valtavan tärkeän asian näissä opiskeluhuollon monialaisissa työryhmissä. Minkälaisen tilan se loisi yhteistyölle esimerkiksi perhesosiaalityön ja koulun välillä, koska sinne voidaan kutsua sosiaalityöntekijä kunnasta tai tulevasta maakunnasta, joka voi sen puitteissa ja siinä tehdä esimerkiksi sosiaalihuoltolain mukaisen palvelutarpeen arvion. Ei tarvitse niin erikseen lähettää jonnekin muualle, vaan voi olla osa sitä tiimiä. Ja samoin nämä sun kuvaamat
ikään kuin perheiden kannalta tärkeät tiimit, niin sehän voisi olla tällainen koulun monialainen ryhmä. Ja jotenkin jos syntyy se perinne, että näihin lapsen varhaiskasvatussuunnitelmiin niin tulee useammin mukaan ihmisiä neuvolasta tai perheneuvolasta. Eli että se kulttuuri kutsua mukaan siihen arvioon voisi vahvistua, niin se merkitsisi automaattisesti, että lapset saisi tukea niissä arjen ympäristöissä, mikä on ollut koko sen ajan, kun mä 10 vuotta sitten tulin tähän työhön, niin semmoinen iso haave. Onko täällä ihmisiä, jotka tekevät tätä työtä koulujen ja varhaiskasvatuksen maailmassa? Täällä edessä on sinisessä puvussa ja vaaleat hiukset. Mä oon Anita Vataja Espoosta. Ai niin ootkin, joo. Meillä on Espoossa toiminut pitkään tämmöinen triangelimalli, missä on perhe- ja sosiaalipalvelut, terveyspalvelut ja varhaiskasvatus yhdessä. Ja meillä on esimerkiksi me ollaan huomattu, että kukaan toimija ei selviä yksin. Että meillä on tuen tarpeen lapsia, esimerkiksi maahanmuuttajataustaiset lapset, jotka on yliedustettuna meidän tuen tarpeissa. Niin me ollaan järjestetty esimerkiksi yhteistä ryhmätoimintaa ja meillä on yhteistä koulutusta. Että kuntoutuspalvelut on ollut tällä hetkellä kouluttamassa meidän varhaiskasvatuksen henkilökuntaa, että joissa on yli 40% maahanmuuttajataustaisia lapsia. Mutta tämä on ollut meillä usean vuoden ajan ja me kehitetään sitä nyt jatkossa. Todella hyvä. Miten se löytyy, jos täällä ihmiset haluaisi tutustua teidän työhön ja ottaa sitä käyttöön? No varmaan ihan, että ottamalla yhteyttä, että Hanna Lehtinen on tuolta kuntoutuspalveluista ja minä olen varhaiskasvatuspalveluista ja sitten Pia Niemi-Mustonen on terveyspalveluista. Hyvä. Kiitos. Meidän aika on täynnä. Te saatte seuraavaksi kahvia. Ja niin kuin sen arjan aloittama juttu, että me toivotaan yhteistyötä teidän kanssa tämän viitekehyksen vahvistamiseksi ja saamisessa suomeksi sopivaksi, niin siitä arja jatkaa vielä päätöspuheenvuorossa. Kutsuu teidät mukaan. Kiitos. Kiitoksia.